Kemmut on merkittävä kulttuuritapahtuma, jossa ihmisillä, joilla on kehitysvamma, niin on mahdollista esittää omaa taidettaan. Vuosia sitten, kun kehitysvammatuki 57 ensimmäisen kerran järjesti konsertin Kemujen edeltäjän, silloin oli vuosi 1973, kun tämä tapahtui ensimmäisen kerran, niin maailma oli täysin toinen. Haluttiin luoda semmoinen ympäristö ja tapahtuma, missä jokainen voi esittää omaa taidettaan. Nyt on aika ihan toinen. Ihmiset, taiteilijat saavat paljon koulutusta ja se näkyy selkeästi Kemujen kulttuuritarjonnassa ja esitysten laadussa. Siellä on valtavan lahjakkaita ja koulutettuja ja kokeneita taiteilijoita esiintymässä. Esitysten ja kulttuurin lisäksi erityisen tärkeää on myös se, että on paikka, jossa samanhenkiset ihmiset tapaa toisiaan. Kemuissa on ihan mahtava fiilis, siellä tavataan tuttuja ja ennen kaikkea tutustutaan myös uusiin ihmisiin. Ja se on semmoinen voimaannuttava tapahtuma, joka antaa aivan varmasti voimaa meille kaikille tulevaan kevääseen ja vuoteen. Siitä jää aina hyvä fiilis ja hyviä muistoja. No niin, hello, mikäs täällä on meininki? Aivan mieletön lauantai. Tervetuloa kaikki Kemuihin. Tää on 48. vuosi Kemuja. Eiköhän anneta sille ihan ensimmäiseksi aplodit. Todella pitkä historia. Mun nimi on Ruma, Rumppa, Ville, saa kutsua millä nimellä tahansa. Mä oon tän päivän juontaja ja mun vieressä on Miska jeesaamassa. Ja Miska kertoo vähän lisää myöhemmin hänen toiminnastaan. 10 mieletöntä esitystä täysin laidasta laitaan. Musiikkia, teatteriesityksiä, ihan kaikkea. Todella kovat, voisi melkein sanoa festarit tulossa tänään. Ensimmäisenä meille tulee Tunneteatteri. Tunneteatteri on Helsingin työväenopiston ja KV57 ry:n yhteistyökurssi, joka kokoontuu kerran viikossa. Ryhmässä toimii 2 vertaisohjaajaa ja 1 teatteriohjaaja sekä taustatukea. Ryhmällä on tulossa ensi iltaan esitys 7 veljestä huhtikuussa ja pieni maistiainen tulisi teille seuraavaksi siitä. Esitys meille tulee mieletöntä energiaa tarjoamaan Vanilla. Mä voisin kertoa Vanillan pienen tarinan teille, mitä Vanilla itse kuvaa sitä bändiä. Elikkä Vanilla sai alkunsa 2 naisen tavatessa Helsingin yliopistolla vuonna 2010. Kirsikka Manninen ja Miina Enjala istahtivat luennolla vierekkään ja alkoivat keskustelemaan. Yllättäen vieressä istuva tyttö tuntuikin siltä, että sille pystyi kertomaan ihan mitä vaan. Säveltäminen alkoi seuraavalla viikolla, kun huomasimme, että molemmat osaavat soittaa. Kirsikka soitti pienoa, Miina akustista kitaraa. Ensimmäiset kappaleet kertoivat huonosti sujuneista treffeistä. Epämukavat tunteet oli helppo purkaa musiikkiin, kun vieressä istui joku, joka oli kokenut jotain samanlaista. Eiks kuulostakin hyvältä? No niin. Ootteko te valmiina seuraavaan esitykseen? Pidetään iso ääni Vanilla!
saa taputtaa sit mukana. Saa taputtaa ihan miten vaan. Just noin. Mahtava meininki! Ja nyt kaikki, jotka sieltä vielä haluaa tulla tänne eteen, tulkaa ihmeessä, täällä on tilaa, pomppia ja tanssia. Seuraava biisi on Takapenkin tytöt. Antaa mennä! Lähdetään pomppimaan taas! Takapenkin tytöt on nyt kuskina ja virnistä pöllittiin mun eksältä tää auto. Tankki täytenä, töt pakattiiks, meikit bikinit, vaik pojat tahtoisi nähdä meidät alasti. Kohta riehutaan, ei olla kiltisti. Mitä mökil tapahtuu, jää sinne tietysti. Kaisa tahtoo tanssia, reipaa kesälyn valssia. Juomat järvestä nostetaan, ne meinas jäädä katiskaan. Tanssitaan. Thank you.
kisalle, jos aiot mennä. Paro käärmettä, Nuora itkee taas vajan takana. Sen unelmien mies tuli tänään kaapista. Syödään makkaraa nuotiolla. Pia ei tahdo, sil on anoreksia. Kaisa tahtoo tanssia, reipaa kesäyön valssia. Juomat järvestä nostetaan, ne meinas jäädä latiskaan. Tanssitaan tennissukissa. Viinipahkit on kaska. Rajan mä ylitin, kun vierestä heräsin. Vitsi, teistä huokuu ihana energia. Aivan kyllä. Mahtava energia. Kiitos. Nosta peukku ylös, jos sulla on ollut kiva päivä tänään. Yes, niin on meilläkin. Tää biisi on Lontoo Broadway. Katson tätä maisemaa, se on sama. Tai epäonnistun.
en onneni tiellä vielä kaiken saa. Katson tätä maisemaa, se on sama kuin eilen, mutta mulla kamat on pakattu ja silmissä häikeutta. Jee! Kiitoksia, kiitoksia. Kiitoksia. Seuraavaksi tulee meidän viimeinen kappale. Ootko joskus ollut rakastunut? Jos oot, niin pistä tälleen kädet ja me kaveri viereen. Siitä tulee sydän. Avaruudessa on -100 astetta. Kielimaailmassa lähes 6000. Minä vaan ymmärrän sinua, sinua ja sinun sanoja. Aivot sumenee, tunnistan sinut missä vaan. Sokeana ilman näköaistia. Tarinani loppuun kirjoittaa. Siihen laittaisit lauseet ja pisteen. Tuot merkityksen minun maailmaan, minun maailmaan. Kiitos paljon. Oli ilo olla osa teidän päiväänne. Oikein hyvää päivänjatkoa. Jos tykkäsit keikasta, nosta peukku ylös. Yes, niin mekin tykättiin yes. Teistä. Moikka moi. Moikka. Kiitoksia paljon. Ja ihania kemuja teille. Aikamoinen meininki täällä, vai mitä? Mä oon tämmönen tyyppi, mä tykkään aina huudatella jengiä, mä haluan teidän kanssa tehdä tämän huudatuksen kanssa. Kun mä lasken 3, sen jälkeen kaikki on ollut hauskaa tänään huutaa jee, yeah. Okei. Okay. Eli 3. 1, 2, 3, jee! Yeah! Meillä on aivan mieletön seuraava artisti myös, jatketaan tällä duolinjalla, musiikillinen esitys. Ilomantsilainen Juha Tapio Kärki Duo. Juha Tapio Kärki Duo koostuu Juha Tapio Kärjestä ja muusikko Marko Tuovisesta. Duo on tehnyt yhteistyötä ainakin 5 vuotta, siis ainakin 5 vuotta. Ja keikkojakin kertynyt mukavasti. Juhon suosikkilaulaja on Tuusulassa asuva luokanopettaja, poplaulaja ja muusikko Juha Leevi Antero Tapio.
Se on hieno laulaja, eikö niin? Kyllä. Otas pieni haastattelu sunkaan tähän väliin. Ensinnäkin, miten menee? Kiitos, oikein hyvin menee. Mukavasti. Iloisella mielin tultiin ilomaattisesti tänne Helsinkiin. Kiva kuulla. Mulla on kans tosi hyvä fiilis. Tää on ollut ihan mieletön tapahtuma tähän asti ja onneksi tää ei ole todellakaan loppumassa vielä. Mä haluaisin kysyä sulta vielä pari kysymystä. Mitä te meinaisitte esittää tänään? No siellä on tulossa kaksi tämmöistä coveria vähän muiden artistien kappaleista ja kyllä joukkoon mahtuu yksi omakin biisi. Ja mä kuulin tuossa takahuoneessa vähän juttua, että se teidän oma biisi on tehty ihan tätä tilaisuutta varten. Onko tämä pitääkö paikkaansa? Kyllä vain tehtiin, kun tuli varmistus, että ollaan esiintymässä täällä, niin sitten minä laitoin sävelkynän sauhoamaan ja teksti saatiin sitten sellaiselta kuin Jussi Lehmusvedeltä. Aivan mahtavaa. Eikä pidetä aplodit tähän väliin. Oma biisi tälle tapahtumalle, se on erittäin harvinaislaatuista. Olisiko vielä jotain, mitä sä haluaisit kertoa tähän tapahtumaan liittyen? Joo, minusta on oikein mukavaa, että tällainen tapahtuma on olemassa. Kemu-tapahtuma jo pitkään ollut ja ajattelen sillä tavalla ainakin itse, että tämä on mukavasti tämä toimii väylänä myös kehitysvammaisten ihmisten taiteelle tuoda esille omaa osaamistaan ja monella taiteen eri alueella ja koen, että tämä tapahtuma edistää mukavasti tasa-arvoisuutta, tasa-arvoa. Ja se on tärkeä asia. Aplodit sille. Mutta pidemmittä puheitta eiköhän päästetä ääneen Juha Tapio Kärkiduo! Asunto hoida koirat, pidä pihaa vaimon kanssa. Hankki lapset, jos on saumaa, yksi tai kaksi, mut hankkikaa ne. Tutustu naapureihin, vietä niiden kanssa joskus aikaa. Järjestäkää kimppakyyti, jos on sama duunimatka. Viiltävä tuuli käy aamuisin. Kiiltävän porttin ja koivuihin. Laita riippukeinu kiinni keväällä. Pidä jemma rahaa pankkitilillä. Seiso väkevästi sänkys edessä aamuisin. Laita riippukeinu kiinni keväällä, pese kasvosi ja käytä pyyhettä aamuisi. Urheila jos jaksat, pysyt kunnossa ja nukut hyvin. Hoida lasku lähikauppaan, niin saat suuret alennukset. Jokainen markka, jonka maksat veroja, auttaa sinua myös. Lukita muista ovet ja auto, kesällä yö on valoisa yö. Viiltävä tuuli käy aamuisin. Kiiltävän porttin ja koivuin. Laita riippukeinu kiinni keväällä, pidä jemma rahaa pankkitilillä. Seiso väkevästi sänkys edessä aamuisin.
laita riippukeinu kiinni keväällä. Pese kasvosi ja käytä pyyhettä aamuisi. Muista kaverit entiset ja soita niille silloin tällöin. Pidä niistä listaa, jotka joulukortin lähettää. On tapana kiittää, katso silmin, kätellä voit, kun lähdet pois. Isä ja äiti ajattelee, sua isä ja äiti ajattelee. Laita riippukeinu kiinni keväällä. Pidä jemma rahaa pankkitilillä. Seiso väkevästi sänkys edessä aamuisin. Laita riippukeinu kiinni keväällä. Pidä jemma rahaa pankkitilillä. Seiso väkevästi sänkys edessä aamuisin. Laita riippukeinu kiinni keväällä. Pese kasvosi ja käytä pyyhettä aamuisi. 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 Kiitos. Seuraavaksi meillä on mieletön Jutta et Jerry Resonaari Group. Kuinkas moni kävi tuolla ylhäällä työpajalla soittamassa siellä musiikki Resonaarin musiikkipajalla? Kävi. Osa kävi. Hyvä. Me jatketaan nyt samalla teemalla meinaa. Seuraavan esityksen taustalla on yksi maailman parhaista erityismusiikkiopetusta tarjoavista oppilaitoksista, eli Resonaari. Resonaarin menestyksen salaisuus onkin periaate, että kaikki soittaa. Resonaari on osa Helsingin mission tärkeää toimintaa, ja tänään saadaankin nauttia esitys bändiltä nimeltä Jutta et Jerry et Resonaari Group. Rakastan näitä iltojani kanssa sun, kun hetken päässä aamu odottaa. Ja me nauramme ja silmiämme pyyhimme ja helppo huominen on unohtaa. Olemme taas kuin kaksi lasta, ne jotka aikoinaan puoli vahingossa lähti samaa tietä kulkemaan. Ja sä viet mut ikkunan luo. Ja sä sanot, me kai ollaan niin kuin nuo. Kaksi vanhaa puuta sateen pieksämään. Katsoo kevääseen. Hiukan ohuemmat raapineet.
ja sä viet mut ikkunan luo. Ja sä sanot, mehän ollaan niin kuin nuo. Kaksi vanhaa puuta sateen pieksämään. Katsoo kevääseen, seisoo erillään. Ja kestää joka tuulen ja sään. Kaksi vanhaa puuta vaiket sitä nään. Katsoo kevääseen, seisoo erillään. Ja jossain alla maan, ne kaiken aikaa yhteen punainen on juuriaan. Vanhaa puuta sateen pieksämään. Katsoo kevääseen, seisoo erillään. Ja kestää joka tuulen ja sään. Kaksi vanhaa puuta vaikket sitä nään. Katsoo kevääseen, seisoo erillään. Ja jossain alla maan, ne kaiken aikaa yhteen punainen on juuriaan. Kiitos! Seuraavaksi tänne on luvassa mun kollega. Kuinka moni haluaa kuulla räppiä tähän väliin? Nyt on meidän kova mies, joka ei halunnut paljon esittelyitä, joten mennään suoraan aiheeseen. Konttoristi G! Tulee kanssa elämä. Minun mielestä maailma on paha paikka elää. Täällä kukaan ei tule selviä pelkällä säkähyksellä. On pahoja ihmisiä, mutta te ootte hyviä. Ja minun mielestä voitte sanoa suoraan se teille. Ottakaa kaveria kädestä ja antakaa sille tunnustusta. Nämä kaikki ootte kavereita, keskenänne ootte. Mä oon kannasta räppäri ja horrorin räppäri. Ja minä räppään teille kaikille tänään tästä kaikesta. Mä tulin räppäämään teille tänään teille kaikille ja tulin ottamaan tilan haltuun räpeilläni. Mun inhottavia räppisauntia tulin jakamaan ja tulin räppejä jakamaan teille tänään täällä kaikessa. Minä olen räppäri ja räppäri on mun ammatti ja räppärinä tulen aina pysymään en vähän iskelmään, koska iskelmä musiikki on nynnylle, mihän sanon jo äsken. Mä tykkään räpätä kaikille mukavia juttuja. Mä otan tilan haltuun ja näytän kaikille, että räppi on mukavaa. Mä tunnen monta räppityyppiä, koska minun mielestä räppi on mukavaa. Ja kaikille räppäreillä on yhdessä varmaan hauska. Mulla ei ole live-bändiä, tulee tuonta tausta nauhasta tämä räppimusiikki tulee. On kiva olla räppäri ja aina mä räppään siitä, että mukavaa on olla, kun ollaan kanssa MC. Mä en tykkää kadulla siitä, että tullaan pyrstä sörkkimään. Ja mä en tykkää siitä, että tullaan toisia tyrkimään. Mä tykkään väkivallasta, että tosta lyödään tai hakataan ketään. Koska kaikilla on elää hyvä elämä täällä tänään. Pitää hyvä elämä elää ja kaikille pitää hyvä elämä elää. Pitää hyvä elämä elää kaikkien ja kaikille kuuluu olla ystävällisiä. Eikä ketään saa sorkia, eikä ketään saa tehdä kellekään pahaa. Mä en tykkää, että kellekään tehdä mitään pahaa. Mä en tykkää tehdä, että kellekään tehdä mitään pahaa. Ja kaikille kannattaa olla kivaa ihmisille, koska ihmiset on kivoja. Ja minä olen itsekin, en mä aina oo varma ollut kaikkien mielestä hyvää jätkä. Osaan mäkin valita ja osaan mäkin aina tapella ja osaan mäkin varma olla inhottavaa välillä.
kaikilla huonoja ja hyviä päiviä. Se kuuluu elämään, koska elämä on tasasta purtamista. Syödä ja juoda ja ollaan kunnolla. Välillä kuuluu hyvät päivät ja huonot päivät täällä. Mä olen Räppi MC, koska mä olen täällä. Ja mä pääsin Kemuihin, kun mä hain sähköpostiosoitteella. Me tehtiin Liimantaisen kanssa hakemus tänne. Me päästiin tänne räppäämään. Päästiin tänne, mä otan saliin haltuun ja näytän niin kuulinta. Mä tykkään kaikista, teistä olette mukava yleisö. Ei para festeillä ole näin paljon väkeä ollut koskaan. Täällä on hirveesti väkeä. Ensimmäinen keikka, kun mulla on näin paljon väkeä. Tai täällä yli 100 väkeä täällä, kun mä tykkään sanoa sen, että täällä on hirveesti väkeä. Enemmän väkeä, jos tämä vaan tästä Elmäkodin olohuoneeseen, niin se Elmäkodin katto nämä tässä alas suoraan vaan. Minun mielestä on kiva olla täällä tänään. Ja kannattaa ajatella, että on kaikille kiva yleisö. Minusta on kiva olla yleisö täällä tänään. Minun mielestä on kiva olla yleisö. Minusta on kiva olla yleisö. Terve pojat! Terve! Aivan mieletön, mieletön meininki. Mitä mieltä jengillä, oliko hauskaa? Onneksi nämä bileet ei ole vielä loppu. Meillä on seuraavaksi Sakari Leppänen, jonka jälkeen meillä on vielä Nakin ja Sämpylän disko täällä. Älkää lähtekö vielä yhtään mihinkään, mutta pidemmittä puheitta Sakari Leppänen! Saa olla mukana, jos haluaa. Hei ystävä, pyyhi kyyneleet. Aivan turhaa niitä teet. Minä mandoliinin rinkan päällä saan kulkemaan. Kyllä muistan sinutkin. Mä osoitteesi siihen raaputin. Mä osoitteesi siihen raaputin. On mandoliinimiehen matka tää, niin täynnä elämää. Että joskus unohtaa, voi kuinka toinen odottaa. Sinun muistan ujenin, mä mandoliinin nimes kirjoitin. Mandoliinin nimes kirjoitin. Mä olen sulle, jos sen juon. Jota jännä suin tuon. Vuori ilmaa pullon laittaa voin tietenkin. Päikkä vetää niin ja sulle tuon kun saavun takaisin. Ja sulle tuon kun saavun takaisin. Hei vieras, kuuntele laulu tää, kun viini lämmittää. Minä mandoliinit kanteessa kesää kirjoitin. Tunnet sinäkin tuon tytön, jonka jätin jonnekin. Tuon tytön, jonka jätin jonnekin. Mä olin sulle, jos sen juon. Jota jännä sulle tuon. Minä vuori ilmaa pullon laittaa voin tietenkin. Kun saavun takaisin. Sulle tuon, kun saavun takaisin. Oli baarissa, joku joi mun kaakaon. Huomasin sen olevan loppunut. Menin tilaamaan lisää kakao. Ja bändi soitti rock and rollia. Teitkö se sinä sen kakaon? Se maisi hyvältä. Menin tanssittamaan yhtä tyttöä. Hän kysyi saanko suukon poskelle. Mä vastasin silloin totta kai. Ja bändi soitti lisää rockia.
hyvältään. Se maistuu hyvältään. Lähdetkö mun kanssani lintsille? Vai mennäänkö Yyterin rannalle? Valvotaan koko yö yhdessään. Ja juodaan sun oli baarissa, joku joi mun kaakaon. Huomasin sen olevan loppunut. Menin tilaamaan lisää kaakaon. Ja bändi soitti rock and rollia. Kiitos! Kaikki mukaan! Kaikki mukaan!